hallitusohjelman vaikutuksista ja tämmöisistä, miten sitä nyt sanoisi, ollaanko me nyt niin kuin lähempänä todellisuutta kuin eilisiltana, en tiedä. Dialektiikka oli yksi asia, mutta tämä on sitten toinen. Mulla on tämmöinen otsikko on mulla, että meitä leikataan. No, en nyt tiedä, oliko se nokkeli ja nerokkain otsikko, mutta tämmöisen kuitenkin pistin, koska leikkauksista on paljon puhuttu tämän hallituksen heti aloitettua kautensa. Mutta jotta me voitaisiin puhua hallituksesta ja hallituksen leikkauksista, niin on tietenkin aloitettava Kreikasta. Koska Kreikka on kuva Euroopasta, niin kuin Antti Ronkainen sanoo. Huomenna. Menikö myöhään? Ei, mutta minun piti öljytä teille yksi oppilas, että se pysyy opiskelukykyisenä. Okei, no se on hyvä, että tässä pysyy joku rasva. Kyllä. Ja Kreikka on siis kuva Euroopasta ja toisaalta myöskin meidän, siis kommunistien, oma talouslinja ja EU-linja piirtyy esiin juuri tätä Kreikan tilannetta tarkastelemalla. Ja kyllä minä ajattelen, että Kreikka on myös yhdenlainen kiintopiste tai välietappi eurooppalaisessa luokkataistelussa. Tässä on kuva mielenosoituksesta. Onko se mielenosoituksesta? Nimittäin 27.6. ihan kesäkuun lopulla Kreikan pääministeri Alexis Tsipras ilmoitti, että siihen mennessä Troikan kanssa aikaansaadusta neuvottelutuloksesta järjestetään kansanäänestys. Ja tähän ilmoitukseen Troikka reagoi sillä tavalla, että Kreikan vaaleilla valittu valtiovarainministeri Janis Varoufakis ajettiin ulos neuvotteluhuoneesta ja muut EU-valtiovarainministerit jatkoi suljettujen ovien takana keskustelut, mitä nyt tehdään. Neuvottelut päätettiin laittaa jäihin. Alexander Stubb, meidän valtiovarainministeri, ilmoitti, että Kreikalla ei ole tarvittavaa poliittista tahtoa tämän lainaohjelman läpiviemiseen, koska se haluaa kysyä kansalta tästä asiasta. Seuraavana päivänä Euroopan keskuspankki katkaisi hätälainoituksen. Kreikassa pidettiin hätäkokous maanantaina, pankit ei enää auenneet, eikä auenneet sen jälkeen enää 2 viikkoon. Euroopan keskuspankki on rahoituslaitos, se on pankki, jonka olisi tarkoitus toimia epäpoliittisesti, mutta tässä Kreikan kriisissä EKP valitsi suoraan puoleensa ja poliittisen kantansa. Kansanäänestys, suvereenin valtion itse järjestämä kansanäänestys, ei ollut Euroopan keskuspankille miehen. No, Kreikassa paikallinen valtamedia liputti kyllän puolesta ja mustamaalasi omaa hallitusta, mikä kerkesi. Ensimmäistä kertaa koko tämän humanitaarisen kriisin aikana, mitä Kreikassa on, niin myöskin valtamediassa nähtiin laajasti kuvia siitä kurjuudesta, mitä tämä äänestyspäätös aiheutti, koska äänestyspäätöksen esittäjien vasemmistolaisen hallituksen vikahan tietysti oli, että Euroopan keskuspankki katkaisi rahoituksensa ja pankit eivät päässeet aukeamaan ja pankkiautomaatteihin laitettiin nostoraja, mikä seurauksena ihmiset jonotti käteistä. Niin päästiin lehdissä näyttämään, että tällä tavalla toimii vasemmistolainen hallinto, että rahakin joutuu jonottamaan. Kaikesta tästä pelottelusta huolimatta kreikkalaiset äänesti ei niille lainaehdoille, mitkä äänestykseen asetettiin. Tässä tämän kaveri on Saksan valtiovarainministeri. Kreikkalaiset, tavalliset ihmiset katsoivat, että heitä sorretaan ja painostetaan ulkopuolelta. EU-komento sortaa ennen kaikkea tietysti Saksa, joka on EU-johtava maa ja tämä niin kuin tiukan linjan vetäjä. Mielenosoituksen vihollinen oli siis Saksan valtiovarainministeri. Tämän jälkeen, kun Kreikan kansa ilmasi selvästi, että näitä lainaehtoja ei hyväksytä, Troikka ei muuttunut kantansa lainkaan, vaan nämä suunnilleen samat lainaehdot hyväksyttiin neuvotteluissa, jonka jälkeen Troikka painosti Kreikan hallitusta tekemään vielä lisäleikkauksia. Yksi härskeimmistä lisätoimista, joka sai kansainvälistäkin huomiota, oli 50 miljardin yksityistämisrahasto.
Troikka painosti Kreikkaa myymään julkista omaisuutta 50 miljardin euron edestä. Ja tätä rahastoa olisi alun perin ollut tarkoitus hallinnoida Saksan valtiovarainministeri omistamasta pankista käsi. Yksi niistä pienistä myönnytyksistä, mitä kreikkalaiset sai neuvotteluihin, on, että tätä yksityisrahastoa ei sentään perustettu Saksan valtiovarainministeri hallinnoiman pankkiin. Se olisi ollut jotenkin todella irvokas. Mutta irvokas oli tämä tulos joka tapauksessa. Troikka ei pitänyt kansanäänestyksen tulosta minä. Itse asiassa suuri osa euroelitistä katsoi se hyökkäykseksi itseään vastaan, että kansalta ylipäätään kysytään. Minun näkökulmastani Syriza-johtoinen Kreikan hallitus sai rangaistuksen Euroopan keskuspankilta ja johtavilta EU-mailta. Se sai rangaistuksen ensinnäkin siitä, että se tuli valituksi valtaan ja yritti muuttaa talouspolitiikan suuntaan, ja toisaalta se sai rangaistuksen sitten siitä, että se asetti Troikan leikkaukset kyseenalaisiksi kysymällä niitä kansalta. Se oli kreikkalaisille harvinainen hetki, jossa vuosia heihin kohdistuneita kuritoimia ensimmäistä kertaa pääsi jonkun demokraattisen prosessin kautta kyseenalaisen. Ne neuvottelut, joita Syriza-puolue kävi pitkin kevättä, porvarillisessa mediassa meilläkin esitettiin, että Syriza ei halua taipua, mutta tosiasiassa tietenkään Troikka ei halunnut taipua. Se ei edes halunnut päästä kompromissiin. Syriza teki lukuisia kompromissiesityksiä pitkin kevättä. Troikka ei edes neuvotellut useimmista näistä. Ne syrisalaiset, jotka paikalla olivat käyneet, niin kertovat sitten, että monesti heitä vastassa oli sellainen Troikan neuvotteluryhmä, jolla ei edes ollut mitään neuvottelumandaattia. Mistään ei voitu edes keskustella. Ja minä ajattelen, että tästä niin kuin tavallaan näitä tapahtumia ei voi enää selittää taloudella millään tapaa. Siis tämä ei ole järkevää talouspolitiikkaa. Edes Troikan jäsen kansainvälinen valuuttarahasto IMF ei viime kädessä oikein enää kannattanut näitä toimia, joita Troikka on ajamassa läpi. Minä ajattelen, että tässä oli kysymys puhtaasti pyrkimyksestä nöyryyttää koko eurooppalainen vasemmisto, jonka toivo keskittyi Syrizaan ja Kreikkaan. Syrizahan on ensimmäinen puolue, joka on päässyt sillä tavalla valtaan, että suverenin maan hallitus kyseenalaistaa tämän eurokurin. Ja on selvää, että se ei käy Troikalle, se ei käy EU-johdolle, vaan silloin tämmöinen vastarinta täytyy kukistaa. Mä oon pistänyt tänne alimmaksi tämän vanhan kunnon sitaatin. Muistatteko, kuka tätä alun perin visioi? Se on tuo Hallis. Hallis, Halla-aho. Joo, Jussi Halla-aho on se. Jo muutama vuosi sitten mietti tätä, että saattaa olla, että kohta tarvitaan panssarivaunut Atenan kaduille. No, ne panssarivaunut on ehkä enemmän kielikuva, mutta minusta se on hyvin jotenkin vahva kielikuva. Tosiasiassa on siis niin, että täällä niin kuin demokratia jyrätään. Vaaleilla valittu suvereeni hallitus, sen kanta ei merkitse mitään. Kansanäänestys ei merkitse mitään. On olemassa talouskuri. Linja, jossa ei ole talouspoliittisesti järkeä, vaan puhtaasti ideologinen, ja perustuu ainoastaan siihen, että leikkaamiselle ei ole vaihtoehto koko Euroopassa. Ne lainaehdot, jotka siis nyt Kreikassa on painettu parlamentissa läpi, niin sisältää huomattavia leikkauksia. Ja siitä vastineeksi Kreikka saa ensin siltä rahoitusta ja sitten jonkunlaisen kolmivuotisen lainaohjelman. Velkojen leikkaamista ei ole näissä keskusteluissa saatu etenemään juurikaan. Nyt viimeisimmässä paketissa on pieni velkaleikkaus, mutta sekin on eri nimellä, koska poliittisesti meidän EU-eliitille on erittäin vaikeaa hyväksyä se tosiasia, mikä on ollut selvää useimmille taloustieteilijöille pitkään, eli Kreikan velkataakka on kestämätön. Maalla on niin paljon velkaa, että se ei koskaan tule maksamaan sitä takaisin, vaan niitä velkoja on pakko leikata. Tätä tosiasiaa tällä hetkellä ei poliittinen johto suostu tunnustamaan. Esimerkiksi Suomessa, jos katsotte, niin oliko se eilen uutisissa, kun suuren valiokunnan puheenjohtaja kokoomuslainen totesi, että Kreikan velkojen leikkaamiseen ei suostu. Maksuaikoja voidaan pidentää, korkojen maksua voidaan lykätä, siihen voidaan antaa helpotuksia, mutta velkoja ei leikata. No käytännössä tietysti mikä tahansa korkoihin kajoaminen on velan leikkaamista. Mutta poliittisesti on liian kova juttu myöntää, että Kreikan velkoja leikattaisiin. Silti näyttää siltä, että
hiljalleen meillä on syntymässä konsensus, että pakkohan niitä on leikata. Muistatko miten ne meni? Mä mietin, että jossain vaiheessa juuri ihan vähän aikaa sitten luin sen, että kuinka monta prosenttia Kreikan bruttokansantuotteesta ne velat on. Että ne oli muistaakseni 110% silloin, kun Kreikan velkakriisi alkoi. Mutta sitten mulla on sellainen mielikuva, että ne on 180% nyt. Että ne on koko sen velkakriisin ajan se niin kuin ikään kuin niiden osuus bruttokansantuotteesta on kasvanut kasvamista. Missään järjellisessä ajattelussa niin se niiden tilanne voisi helpottua kasvattamalla sitä velkataakkaa. Se on niin täysin takaperäinen ajatus. On todellakin niin, että Kreikan velkataakka ja taloustilanne on heikentynyt tämän niin kuin, valitun velan ja velkaantumisen hoitotien tuloksena. Eli toistuvasti näihin lainaohjelmiin on pistetty ehdoksi julkisen sektorin leikkaukset, ja ne julkisen sektorin leikkaukset on näivettänyt talouden ja tappanut talouskasvun. Ja ei ole mitään syytä ajatella, että nämä niin kuin, leikkaukset jossain vaiheessa alkaisi toimia toisin, vaan leikkaukset näivettää edelleen Kreikan talouskasvua ja sinänsä suoraan estää Kreikkaa maksamasta velkansa takaisin. Eli meillä on todellakin tämmöinen tilanne, missä Kreikka on velkaantunut kestämättömästi, velkoja ei haluta leikata, vaan sen sijaan sanotaan, että Kreikan täytyy leikata julkista sektoria. Ja tämä julkisen sektorin leikkaaminen sinänsä kasvattaa edelleen Kreikan velkataakkaa ja heikentää taloustilannetta. Otin tähän tämmöisenkin slaidin. Tuossa joku aika sitten Kulttuurivihkoissa ilmestyi pääkirjoitus, joka oli merkille pantavaa. Siinä päätoimittaja, Kulttuurivihkojen päätoimittaja Erik Bruun muisteli, mitä silloin 20 vuotta sitten, kun EU-jäsenyydestä keskusteltiin Suomessa, niin mitä nostettiin, kriitikot nosti esille riskeinä. Aika hämmentävää. EU ja Venäjän välinen konflikti voisi syttyä. Esimerkiksi vaikkapa Ukrainassa. Tämmöinen oli 20 vuotta sitten yksi skenaario, mitä voisi tapahtua, jos EU liittää. Tai sitten voisi tulla EU ja Venäjän vastainen pakotesota. Kuulostaako näin jotenkin tutulta teidän mielestä? Yhteisvaluutan ajautuminen kriisiin liian erilaisten talouksien vuoksi. Tätäkin silloin 90-luvulla mietittiin, että eurojäsenyys ei välttämättä ole hyvä juttu. Nämä on tämmöisiä niin kuin 20 vuotta sitten vasemmistolaisten haihattelemia asioita, jotka sitten me on osoittautuneet, että ne todellakin pitää niin kuin hämmentävissä määrin paikkansa. No ainahan tietysti kaikenlaisia skenaarioita esitetään, mutta kyllä minusta tämä on niin kuin merkille pantavaa, miten realistisia riskiskenaarioita siihen aikaan EU-jäsenyyden vastustajilla oli. Ja tämä Kreikan kriisi selvästikin ja sen viimeisimmät vaiheet tämän kesän taistelu on saanut myöskin minusta vasemmalla ja vasemmistossa, suomalaisessakin vasemmistossa vähän niin kuin mielet liikahtamaan tässä niin kuin EU-kysymyksessä, että vaikkapa vielä vuosi sitten niin moni oli silleen, että no että EU on kuitenkin hyvä ja se täytyy niin kuin muuttaa vaan paremmaksi. Ja nyt mä oon kuullut paljon kriittisempiä äänenpainoja, kun nähdään miten kova se on se käytännössä se hyökkäys. Minusta selvää joka tapauksessa on, että tälle nykyiselle EU-komennolle tarvitaan vaihtoehto. Eikä sitä kykene esittämään oikeisto, vaan kyllä se on niin kuin vasemmiston ja ennen kaikkea tietysti kommunistien tehtävä. Tämä on suunnilleen se, mitä olen tähän ajatellut sanoa Kreikasta, mutta tässä vaiheessa minä ajattelin, että onko teillä jotain huomiota tai kysymyksiä tai kommentteja tähän liittyen? Sitten kun joukkovoimamiekkari on mennyt, niin voidaanko me vain niin ottaa ne bussit ja sitten ajaa Kreikkaan niin tukimielenosoitus? Tukimielenosoitus Kreikkaan? Joo, siis kreikkalaisten tukimielenosoitus, koska mä luulen, että joukkovoimamielenosoituksessa, jos puhutaan tukimielenosoittaa Kreikkaan, niin nyt se menee häntelismuksi. Me Helsingissä pidettiin kaksi Kreikka-solidarisuusmielenosoitusta. Niihin molempiin osallistui muutamia kymmeniä ihmisiä. Minusta saisi osallistua satoja ihmisiä tai tuhansia ihmisiä, koska tämä kysymys ei ole oikeasti Kreikassa. Tässä on kysymys siitä, että troikka käyttää saneluvaltaa koko Euroopassa ja se voi kohdistua myös muihin jäsenmaihin. Ei ole mitään syypä ajatella, että se Troikan kolmas on? Ja sitten EU, EKP ja mikä se kolmas? Euroopan komissio. Ja sittenhän tässä on vielä häirinyt tosiaan tämä valtiovarainministeriöstä, EU-alueen valtiovarainministeriöstä koostuva ministeriryhmä, joka nyt ei ole muuta kuin vain valtiovarainministeri ja ministeriryhmä. Mutta tämä porukka on puuttunut ihan käsittämättömiin asioihin. Esimerkiksi nytkin uusimmissa neuvotteluissa oli pöydälle asetettu semmoinen, että kreikkalaisten sairaaloiden käyttöön täytyy tulla 5 € sairaalamaksu. Eihän Brysselissä voi keskustella tällaisista asioista.
kyllähän nyt suverenin maan täytyy pystyä itse päättämään, että montako euroa sairaalan ovella velotetaan vai ei. Brysselissä voidaan ehkä argumentoida, että siellä voidaan jotain tämmöisen niin kuin yleisen tason talouslinjoja päättää, mutta siis nämä on mennyt sillä tavalla detaljeihin nämä kysymykset tässä tämän Kreikka-neuvottelun aikana, että tosiasiassa Troikalla ei ole mitään mandaattia edes tämmöisistä asioista neuvotella. Tai niin kuin sanella Kreikalle, että tällä tavalla toimitaan. Näin niin kuin semmoisissa erittäin pienissä detaljikysymyksissä. Niin se ymmärrys, kun EU määräsi, että se on vitosen verran, niin sehän Suomessa halvetaan sitä eroiskysymyksessä huomattavasti. Just ei ole, että kannatetaan vaan sitä. Ei, nämä on pelkkiä Kreikka-paketin lainaehtoja. Sen sai vissiin nyt sitten taas torjuttua. Mutta tämmöisiä aivan omituisia asioitahan on, että ne ei saa siellä päättää, että mistä veroja korotetaan, vaan sieltä tulee selvä sanelu, että ette voi yritysveroa korottaa. Nyt täytyy eläkkeitä leikata ennen. Ja se, mikä mulla huolestuttaa ehkä kaikista eniten, on, että se linja ikään kuin kovenee paitsi niin kuin semmoista vasemmistolaista ihmisistä huolehtimishippidippidi-ajatuksia vastaan, niin myöskin demokratiaa vastaan ylipäänsä, että tuntuu, että demokraattisilla prosesseilla ei enää niin mitään relevanssia sen lopullisen kannalta, mikä on niin kuin tämmöisenä jotenkin niin kuin kansainvälisenä kehityksenä tosi pelottavaa. Tai siis, olen tässä lukenut taas noita niin kuin, vanhoja taistelukertomuksia siitä, kun AFTA ja NAFTA ja näitä, niin kuin, näitä pohjois- American vapaakauppasopimuksia on vastustettu ja mitä niistä on seurannut käytännössä siellä. Ja sit, se, mikä on minusta ollut niin kuin, jäätävää menoa Jenkeissä niin kuin, sen demokratiavajeen kanssa, että siellä niin kuin, ei tunnu olevan oikein semmoista niin kuin, todellista poliittista vaihtoehtoja. Se on semmoista, niinku, että se niiden niinku semmoinen äänestyspolitiikka on semmoista joutavankalaista härtäämistä, joka ei vaikuta juuri mihinkään. Ja sitten siellä on ne isot kansanliikkeet, jotka jos jotakin tapahtuu, niin se tapahtuu aina niiden kautta. Vaikka no, sotien vastaiset mielenosoitukset ja muut, että jos ne haluaa, niinku, jos kansa haluaa jotakin tehdä, niin täytyy lähteä niinku joukkomääräisenä kadulle, koska sillä äänestämisellä todella ei ole relevanssia. Mutta semmoinen politiikan tekotapa on musta nyt siirtymässä Atlantin yli tälle puolelle, että sidotaan kaiken maailman TTIP-vapaakauppasopimuksella, mutta myös tällä niin kuin, IMF, EKP, niin kuin, epäpyhällä liitolla niin kuin, kansat noudattamaan semmoista epämääräistä niin kuin, jotain tämmöistä talousrationaliteettihöpölöä juttua, missä voidaan aina sanoa, että te olette väärässä, että ei meidän tarvitse kuunnella teitä, kun te ette ymmärrä tätä talouspolitiikkaa ja sitten mennään se jotenkin talous edellä ja sanellaan se, että miten käytännössä ihmiset, miten niillä on lupa ja mahdollisuus asioista päättää tai onko niiden mielipiteillä ylipäänsä väliä, jos se mielipite on väärä. Niin, siis Euroopan unioni on sinänsä tietysti epädemokraattinen järjestelmä, ei minusta pelkästään näiden nyt esille tulleiden tapahtumien myötä, vaan onhan EU:ssa jo aiemmin ollut demokratiavaje, mutta kyllähän tämä niin kuin on ihan uudella tasolla nyt tämä niin kuin meidän demokratian kriisi, mikä EU:ssa on, niin se on ihan totta, että tämä ei ole mikään pelkkä vasemmiston kysymys, vaan myöskin oikeiston on syytä olla huolissaan siitä, mihin Eurooppa on menossa. Ja kyllähän Euroopassa myöskin oikeistolaiset voimat on tätä ihmetelleet, tätä niin kuin tulosta. Juuri siitä näkökulmasta, että oli se nyt taloudellisesti järkevä tai ei, niin siinähän käytännössä siis Saksa jätti kuuntelematta niin kuin useita muita euromaita ja saneli oman kantansa läpi, koska Saksa tätä linjaa on hyvin voimakkaasti ajanut. Ja tässä kohti muuten täytyy muistaa se, että Suomi maana on ollut Saksan tiukimpia asenkantajia. Meidän SSS-hallitus on vetänyt erittäin tiukkaa linjaa näissä neuvotteluissa. Se oli jossain kohtaa jopa naurettavaa, kun Suomi kannattaa jopa Kreikan euroeroa tiukan paikan tulleen ennemmin kuin noilla ehdoilla lainaohjelman jatkamista. Siellä Mikelillä on takana. Joo, ihan siitä juuri, mitä sä äsken tuli esille. Silloin kun on muualla, tarkoitus silloin kun matkustat sinne Espanjaan tai muualle. Sitten se on, täytyy sanoa, että pikkusen hävettä, koska välillä silloin kun mä asun Suomessa ja tämmöset, tietysti mä salaisesti siellä nipumatta kaikki, mä oon vähän niin kuin semmoinen ylpeä, mä tykkään siitä, mä katson tämmöistä Suomea. Mutta kyllä nyt kun mä esimerkiksi niin kun oli Madridissa, siis nyt on tarkoitan jo 3-4 kautta sitten, ja sitten Suomi on vaan niin kuin semmoinen
Saksa PN, siis semmoinen, että vähän niin kuin Suomen, vähän niin kuin, sanoit, että vähän niin kuin hävettää sille, että se mitä siellä puhutaan, niin kuin siellä, niin kuin Suomet on semmoinen vähän niin kuin semmoinen, no se on semmoinen niin kuin Saksa, niin kuin joku anekdooti, joka vaan seuraa, mitä saksalaiset sanovat. Eli siitä, tai ne tekee, mitä saksalaiset käskevät, että nyt sanoo siitä, ja nyt sanoo, ja tämä on se juttu, oikeasti tämä on niin kuin elintaso. Avetta, koska mä oon aika ylpeä omassa Suomessakin. Mm. Otetaan vielä Sipolle. Joo, tuossa oli toi kommentti Jussi Halla-aholta, niin siis nyt kun katsoo Helsingin Sanomat pääkirjoituksessaan vaati tässä joitakin kuukausia sitten silloin, kun muistatte, että Kreikan hallitus tapasi Venäjän edustajia ja siinä oli vähän niin kuin sellaista ilmaa, että mennäänkö nyt siihen suuntaan tai jotain, niin silloin Helsingin Sanomat ilmoitti suoraan, että pääkirjoituksessaan, että Kreikan valtiolta pitäisi Euroopan unionin viedä kokonaan niin kuin oikeudet äänestää mistään ja niin kuin jättää pelkkä maksuvelvollisuus tässä Euroopan unionissa. Ja tämä oli siis valtakuntamme päälehti kirjoitti tällä tavalla ja se ei ole yksin siinä, vaan kyllä siis näitä eurokraatteja löytyy ympäri tätä EU:ta, jotka twiittasivat ja vihjasivat tähän samaan tyyliin, koska meidän pitää puolustaa Euroopan unionin yhteisiä arvoja. Se on aivan helvetin hyvä kysymys, että mitkä ovat nämä Euroopan yhteiset arvot, että demokratia, vapaus, itsemääräämisoikeus eivät selvästikään kuulu niihin, että, mutta mikä kuuluu, että on niin kuin tietyllä tapaa joku tämmöinen kummallinen euronationalismi tai jopa eurofasismi silleen, niin kuin tälleen uusliberalistien niin kuin suunnalta nousemassa, että Euroopan unioni nähdään vähän niin kuin valtiona, vaikka se ei ole vielä onneksi liittovaltio, mutta jotkut tuntuvat jo ajattelevan, että näin on. Että sillä on tämmöisiä maanpettureita joukossansa. Joo, mutta minä niin kuin pari asiaa ottaisin esille, mikä tavallaan on tämän politiikan taustalla. Varu Haakis sanoi TV-ohjelmassa, että Saksan johto on riippuvainen näistä suurista pankeista, niiden rahoituksesta ja tuesta ja niiden etuja. Ajetaan tätä rakennesopeutusohjelmalla ja sitten tässä jo useampi vuosi sitten Jokisalon Jouko meilasi Euroopan näiden suurtyönantajien tavoiteohjelman, joka, jossa on tämä palkka- ja työehtojen polkeminen ja julkisen sektorin nujertaminen. Eli tämä rakennesopeutusohjelma on ilmeisesti se tärkein pointsi, jota nyt ajetaan tällä talouskuripolitiikalla läpi. Ja sehän on aivan sama tällä Suomessa. Pelkkä paikalla pelottelua. Niin todellakin on. Meitä aina pelotellaan sillä, että jos ei me nyt leikata ja jos ei vasemmisto haihatteluja lopeteta, niin Suomikin joutuu Kreikan tielle, mutta itse ajattelen, että Suomi on Kreikan tielle. Se tie, mitä me nyt kuljetaan, on Kreikan tie. Päivää. Hauska tavata. Eli kyllä minusta hallituksen leikkaukset on osa sitä samaa jatkumoa, mistä me äsken puhuttiin. Läpi Euroopan leikkauksia tehdään työtä tekeviä ja pienituloisten etuihin. Taustalla on EU:sta saneltu tiukka budjetti- ja talouspolitiikka, velalla pelottelu. Tausta ideologiana uusliberalismi. Ja niin kuin tuossa juuri mainittiin, niin siellä on taustalla suuret pankit ja työnantajajärjestöt viime kädessä. Tässä on se prosentti. 95% Kreikan tuesta on mennyt yksityisille pankeille. Ei edes Kreikassa, vaan muualla. Nämä luvut vähän vaihtelee sen mukaan, keneltä kysytään. Sekin osa, mitä Kreikka on mennyt, niin siitä meneekö tavalliselle kreikkalaisille vai meneekö sikäläisille suuromistajille. On siis hankala sanoa, minkä verran oikeasti siitä tuesta on valunut sillä tavalla sosiaalisesti hyödyllisiin kohteisiin, mutta selvä enemmistö joka tapauksessa on mennyt pankkien pelastamiseen. Kaikesta siitä tuesta ja lainatuksesta, mitä Kreikalle on annettu. Tämä velalla pelottelu on yksi keskeisimpiä poliittisia aseita tällä hetkellä. Kaikki te tiedätte, ne velkaannutaan, sen takia on pakko leikata. Tässä on taustalla tämmöinen uusi liberalismiksikin kai kutsuttu ideologia, joka tuntuu saavan sen tyyppisen piirteitä, mistä äsken puhuttiin. Itse asiassa eilen jo J.P. Tammisen esityksessä minusta näkyy hyvin
se, mitä uusliberalismi aiheuttaa julkiselle sektorille, se Kelan Hysselän tekstikatkelma niin oli erinomainen esimerkki siitä, mitä uusliberalismi tarkoittaa, että yritysmaailman käytännöt ja kielenkäyttö tulee julkiselle puolelle. Tässä mielessä uusliberalismi luo hegemoniaa ja toisaalta uusliberalismiin kuuluu minusta selvästi niin kuin demokratian torppaaminen erilaisilla kriisipuheilla. Tämäkin Kreikka on siitä juuri hyvä esimerkki. Koko ajan on joku tiukka päivämäärä, mihin mennessä lainatus ja rahoitus loppuu. Ja nyt täytyy äkkiä ennen sitä neuvotella pakettia. Se neuvotellaan viime metrille saakka ja sen jälkeen se äkkiä jyrätään parlamentissa läpi. Ja juuri tämän peruskuviohan Kreikan hallitus kyseenalaisti asettamalla sen lainapaketin yhdessä vaiheessa kansanäänestykseen. Se on juuri sellainen asia, mitä ei saa tehdä näiden niin kuin poliittisten toimien alistaminen julkiselle keskustelulle. Ja kyllä minusta on niin, että demokratian on korvaamassa meillä hallinnointi yhä enemmän. Euroopan unionissa, Suomessa käytännössä virkamiesvalta, näennäisen puolueettomat, politiikkaa sisältämättömät toimenpideohjelmat, toimenpidesuositukset. Nyt on vaan pakko tehdä tällaiset leikkaukset, nyt on pakko näitä työntekijöiden etuja heikentää, koska tämä nyt on vaan näin on tehtävä. Tämä on mun mielestä uusliberalismi ihan keskeinen tämmöinen niin kuin tapa toimia. Ja yksi minusta aika keskeinen uusliberalismin vastainen toimintamuoto onkin tällä hetkellä nimenomaan demokratian vaatiminen itse asiassa mielestäni. Sanelvallan ja kiristyksen vastustaminen. TTIP-sopimusta vastaan toimivalla verkostolla on ollut nyt jonkun aikaa symbolinaan taskulamppu. Että ihmiset taskulampuilla valaisee tätä hämäräperäistä sopimusta. Ja minusta se on jollakin tavalla aika hyvä vertausta. Siitä on nimenomaan kysymys, että yritetään pimeisiin nurkkiin saada jonkunlaista valoa, mitä siellä oikeastaan tapahtuu, demokratiaa ja avoimuutta edistää ja vaatia. Tämä on semmoinen asia, mikä meidän kannattaa niin kuin ymmärtää, että se on yksi tässä niin kuin tätä uusliberalismia vastaan kamppaillessa, vaatia, että päätöksenteko on julkista, demokraattista, että käsiteltävät asiat alistetaan laajaan julkiseen keskusteluun. Ja se on sellainen poliittinen kampanja, johon lähtee mukaan myös oikeistoa, joka silloin ei ole tukemassa tämänkaltaista byrokraattista sanelupolitiikkaa. Tuohon budjettipolitiikkaan ehkä vielä vähän palaan. Meillähän siis käytännössä EU todellakin säätelee julkisia alijäämiä, eli sitä paljonko julkinen sektori saa olla alijäämäinen, siis paljonko menot saa olla suuremmat kuin tulot. Ja myöskin julkista velkaantumista EU:sta sanellaan näillä sopimuksilla. No on tietysti selvää, että johtavat EU-maat ei näitä sopimuksia noudata, mutta meillä Suomessa tämä on hirmu tarkka asia, että meidän velkataakka ei kasva yli 60% bruttokansantuotteesta ja julkinen alijäämä ei saa olla yli 3% bruttokansantuotteesta. Nämä molemmat keskeiset tavoitteet, joita aina toistellaan, niin on lähtökohtaisesti ideologisia. Niille ei ole taloustieteellisiä perusteluja. Ei ole mitään syytä, miksi julkinen velka voi kasvaa suuremmaksi kuin yli 60% suhteessa bruttokansantuotteeseen. Viime keväänä satuin tuon Paula Lehtomäen kanssa, jos muistatte, entinen ympäristöministeri, samaan vaalipaneeliin. Ja Paula Lehtomäkikin sitä valitteli, että tämä velkataakka kasvaa niin vauhdilla. Ja sitten mulla oli jotenkin mikrofoni sillä tavalla kädessä, että mä kysyin, että sanoppas Paula, että mitä tapahtuu, jos se velka nousee yli 60% bruttokansantuotteesta. Ja Lehtomäki meni kauhean vaikeaksi ja sanoi, että mutta tuleehan meille Brysselistä nyt ainakin nootti sitten siinä kohtaa. Ja niinhän se on, että noottihan sieltä tulee, mutta että mitään niin kuin varsinaista taloudellista syytä, minkä takia se velka ei voisi kasvaa siitäkin yli, niin ei oikeasti edes ole. Sama juttu julkisten alijäämien kanssa. Nämä molemmat säännöt on sellaisia, että kun lama-aikana talous kääntyy laskuun, niin silloin myöskin velan määrää pitäisi laskea ja julkisia alijäämiä pitäisi pienentää. Vaikka lama-aikanahan oikeastaan sosiaalidemokraattisten, keynesiläisten talouspolitiikkojen mukaan näin ei pitäisi juuri toimia, vaan päinvastoin. Lama-aikana valtion pitäisi velkaantua enemmän, julkisten alijäämien pitäisi kasvaa, jotta saadaan pidettyä hyvinvointipalvelut kunnossa, jotta saadaan työllistettyä ihmisiä valtiollisiin, niin kuin johonkin valtiollisten investointien kautta johonkin investointiohjelmien avulla, vaikkapa Raksalle tai muualle. Sen nämä EU-säännöt käytännössä estää. Siellä on joku
Joo, vaan siitä tuli sellainen äkkiä, että silloinhan jos tehdään näin, että laskusuhdanteessa tasataan velalla, ja sitten taas, mutta silloinhan noussuhdanteessa joudutaan maksaa velkaa pois. Ja silloinhan se voitto ei valukaan porvarin taskuun, vaan sinne niin kuin muille valtioille, tai mistä se raha nyt ikinä on laitettukaan. Eli nyt sen takia, että velkaa ei saa ottaa laskusuhdanteessa, koska sitten muuten ei.